Kiekkovantaan puolustaja Sakari Turtiainen, huomenna vastassa leikki, minkälaista kiekkopeliä sä otat? Varmasti kovatasoinen peli, että ollaan jo aika monta kertaa niitä vastaan pelattu tällä kaudella. Voitettu vissiin tasan 2-2, että varmasti kova vauhti. No tosiaan jo viides kohtaaminen näille joukkueille ja aika lyhyen ajan sisään, niin onko siellä taistelupareja syntynyt? No joo, saattaa siellä muutamia olla, mutta niidenkin joukkueen vaihtuvuus aika suuri, että ei ole niin kuin missään pelissä varmaan ollut sama kokoonpano. No, sä oot pelannut läpi kauden Otto Emeli Linken pakkiparina, minkälainen kemia siinä on teillä? Tosi hyvä, et hyvä on Blinin kanssa pelata ja se puhuu paljon ja huutaa ja örisee joka suuntaan, niin se on ihan siistiä. No sulle ensimmäinen kausi Kiekkomaantaa edustusjoukkueessa, miltä se on tuntunut pukea lohipaita päällä? Hyvältä. Tosiaan joskus ennenkin se pukenut ja nyt takaisin tässä edustuksen mukaan, niin tosi siisti. No, Kiekkovantaa viideottelun mittainen kotiputki huipentuu. Onko se erityistä pelata ton ruutana yleisön edessä? Onhan se aina paljon kivempi täällä pelata kuin vieraskentällä. Saa sitten vähän lisää boostia ja ihan kiva, että nyt on ollut aika monta peliputkea täällä. No, kaksi tappioa alla, minkälainen fiilis tuolla kopissa on ja vieläkö siellä tutut herrat on äänessä ja heittää hyvää läppää? Joo, ihan hyvä fiilis on, että kun joukkojen tiedetään, mitä pitää tehdä paremmin, että voitetaan, että aika yksinkertaisia juttuja, niin ei tuo kukaan niin kuin masistele, että huomenna vaan parannetaan peliä sitten. No loppuun vielä, mitkä on ne teesit, millä 3 pistettä jää Vantaalle? No, pitää syöttää hyvin, että sen kanssa on ollut vähän vaikeuksia viime aikoina, että syötöt lapaa ja sitten pitää olla vaan hanakka maalipaikoista ja yksi enemmän kuin kaveri. Kiitos. Kiitti.